Olemme Mobiilipokissa käyneet Nokian jokaisen uuden Windows Phone 8 puhelimen läpi. Niinpä emme tule jättämään välistä myöskään uutta ja hiljattain Suomessa myyntiin saapunutta Lumia 620. Se on Nokian toistaiseksi edullisin Suomessa myynnissä oleva Windows Phone 8 puhelin, joka tarjoaa noin 250 eurolla muun muassa 3,8 tuuman Clear Black kosketusnäytön, gigahertsin tuplaudin suorittimen, 512 MB RAM-muistia ja 5 megapikselin kameran. Uutuus on käsituntumaltaan miellyttävä pyöreiden ja sulavien linjojensa ansiosta. Paksuutta Lumia 620 on selvästi valtavirtaa enemmän, sillä sen viralliset mitat ovat 11,02 mm. Onneksi paino on sentään 127 gramman luvullaan varsin kohtalainen. Laitteessa on irrotettavat värikuoret, aivan kuten muun muassa Lumia 820. Nokia valmistaa kuoret kahdesta värikerroksesta, joka tekee esimerkiksi esittelyssä olevasta valkoisesta mallista varsin mielenkiintoisen, kun kuoria tarkastellaan hieman lähemmin. Kuoressa valkoisen kerroksen päällä on läpinäkyvä kerros, joka antaa pehmeän ja hieman leijuvan vaikutelman. Mainittakoon myös, että 3,5 mm kuulokeliitäntä on integroitu itse kuoreen. Se yhdistyy muuhun puhelimeen kontaktipintojen avulla. Puhelimen 3,8 tuuman Clear Black-näyttö on TFT-pohjainen. Sen 800x480 pikselin tarkkuus on varsin riittävä tämän koko luokan näytölle. Väripaneeli toistaa hyvin ja mustakin on TFT-näytöksi kohtalaisen syvä. Kiitosta näytölle voi antaa hyvästä näkyvyydestä ulkona kirkkaassa kevätsäässä. Se täyttää näin Clear Black-brändin määritelmän, jonka tarkoituksena on parantaa näytön katseltavuutta kirkkaissa olosuhteissa. Peruskäytettävyydeltään Lumia 620 on kuin mikä tahansa muukin Windows Phone 8 pohjainen puhelin. Käyttäjä törmää tuttuihin tapahtumaruutuihin, joiden kokoa ja paikkaa muuttamalla oman puhelimen kotinäkymää on mahdollista personoida. Lisäksi puhelimen asetuksista löytyy 20 värivaihtoehtoa kotinäkymän tapahtumaruuduille. Niillä omaan kotinäkymään saa helposti uutta ja raikasta ilmettä. Käyttösulavuus ei Lumia 620 ole merkittävästi isoveliään heikompaa, vaikka suorittimessa ja RAM-muistin määrässä on jouduttukin tinkimään. Välillä latausruutua joutuu tuijottamaan, mutta mitään kovin häiritsevää ei tältä osin eteen tullut. Tämän hintatason puhelimeksi sanoisinkin käyttökokemuksen olevan erityisen hyvällä tasolla. Windows Phonen sovellustarjonta kehittyy jatkuvasti parempaan suuntaan, ja Lumia-omistajat voivat olla varmoja, että Nokia toimittaa laitteilleen tasaisesti uusia yksinoikeussovelluksia. Itse olen erityisen iloinen uudesta Twitter-ohjelmasta, joka vastaa nyt ominaisuuksiltaan Android- ja iOS-versioita. Nyt kunnollisen ja ilmaisen Twitter-sovelluksen puute ei ole enää esteenä Windows on maailmaan siirtymiselle. Nokia CityLens on yksi monista suomalaisomistajien kehittämistä sovelluksista, jota emme ole vielä videoissamme käsitelleet. Näppärä työkalu käyttää puhelimen kameraa etsimenä ja näyttää ruudulla lähellä sijaitsevat kiinnostuksen kohteet, kuten kaupat, ravintolat ja pikaruokapaikat. Sovellus kannattaakin painaa mieleen esimerkiksi tulevaa kesälomamatkaa ajatellen. Lisätietoa Nokian yksinoikeussovelluksista löydät aikaisemmista videoistamme, joissa olemme käsitelleet muun muassa Nokia-musiikkia ja Nokia-TVtä. Vaikka Lumia 620 jätti yleisesti itsestään hyvin positiivisen kuvan, ei testijakso sujunut täysin vailla ongelmia. Muutaman otteeseen puhelin jäätyi täysin ja ainoa keino herättää se oli niin sanottu hard reset. Kameran kuvan laatua on myös pakko moittia, ja se on hienoinen pettymys. Kuvissa esiintyy hyvin paljon suttuisuutta, joka tärvelee niiden yksityiskohdat. Akku kestoi pienestä 1300 mAh akusta huolimatta ollut mitenkään erityisen huono. Puhelin selviytyi itse asiassa hyvin aamusta iltaan kohtalaisen raskaalla käytöllä. Tätä pitäisin hyvänä saavutuksena ottaen huomioon juurikin laitteen pienen akun. Lopputoteamana on Lumia 620 hintaluokassaan hyvä älypuhelin. Sillä on vaikea löytää tällä hetkellä pätevää kilpailijaa Android-leiristä. Edullisia vaihtoehtoja toki löytyy, mutta peruskäyttökokemus jää niissä usein kauas Lumia 620.
Juurikin kokonaisuutena toimivaa käyttökokemusta voisi pitää tämän hintatason älypuhelimen tärkeimpänä osa-alueena. Ja siinä Lumia 620 onnistuu hyvin.